miinuksen puolella. Anna ponoa! Ees jotain. Katso! Mikä vittu! Ne on tullut maailmaan pelastaa meidät! Mennään! Se laskeutuu! Se on viinapullo, mä näen sen! Sinä vaikka viinaa! Joo, mennään! Ne näytti laskeutua. Niinpä näytti. Mä en tarvitse saada viinaa niiltä. Ei niillä varmaan viinaa, mennään hankkeen. No niillä avaruusviina. No, sitä ainakin pääsee känniin. Niin. Missähän ne on? Pena, onko sä kunnossa? Pena! Minne se meni? Mitä se teki? Hei. Mitä se sulle teki? Menikö se pois? Hei! Hei! Ai vittu! Hei, mitä sä leikit? Onko sinä avaruus oli? Hei! Ei tää kyllä ikinä, kyllä luvut ei valehtele. Soita sille pääministerille, mikä... No se on Reiska täällä UFO-kontrollissa, morjes. No täällä tutkassa näkyy UFOja. Ei tää oo mitään aprillipilaa. Ihan oikeesti. Joo. Selvä. Joo. Joo. Okei, okay. Tehdään näin. Noni, morjens. Hei, Simo. No? Ei sun käski meidän lähteä kattoon se asia sieltä. No meillä? Niin. Me pistetään automaatti tarkkailun päälle ja lopuksi. Ammu! Kysy kysy! Ammu! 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 Ammu!
Ja se kuollu on jo. Hei! Palauttaa! Katokaa! Pitäisikö sekin ampua? No niin! Hyvä! Siinä sait tätä. Kutohan vuotaa kuin vanha lehmä. Vuotaa kuin sika. Sitten vaan kirves irti. Vähän on sitten selvä tapaus täällä. Laita mene. Simo hei, lopetas jo. Se on jo ihan selvä. Mennään. Nori renkka. Mitä siellä on perässä? Sehän niitten mukalaisten alus muutama. En tiedä, pitäis löytää noin ihan hirveitä. Ihmisiä. Niin näyttää. Pitäis tappaa kaikki. Kyllä apuvoimijat vois olla ihan hyviä. Tätä kirvasta saa millään puhtaaksi. Hanskat on ihan perässä. Tuossa mitä näkyy vielä. Kato! Me mahdetaan noilla yhtään mitään. Mitään menestyy. Mä otan kyllä vieten kirveä, jossa voidaan vielä tarvita. Timo! Timo! Simo! Simo! Palautan noin saanut Simo. Vittu Simo. Simon kirves. Voi perkele. Saatana sä tapoit Simo! Sä oot yks niistä! On ihan normaali UFO-tutkija! Älä tapa mua, mä oon vaan UFO-tutkija! Ja UFO-tutkija? Ai jaa. Kyllä nyt varas täällä mettässä, ne muukalaiset on täällä jossain. Joo, mä tiedän. Mä näin. Ne laskeutu tänne maahan tonne noin. Mä oon saanut selville, että ne yrittää vallottaa maan, ne valtaa ihmisten mieliä. Anna mä lainaan sitä sun kirvestä, täällä ei kannata olla ilman asetta. Mun on kyllä paras mennä raportoimaan tästä mun johtajille. Joo, mä lähennettiin Simo. Oikees. Sähän Simo. Voi vittu. Taas niitä vitun muukalaisia. Voi vittu, meni ohitte. Ei kun uutta. Mä te kuolette. Nyt ainakin on sun satana läskihuora. Myyttö! Sulla on mun kirve! Tääkö mut työsit tuota kalliota alas? En mä sain sen siltä yhdeltä jätkältä. Mä en tiedä, se oli... Niillä oli sininen pilotti ja semmonen lyhyt siilitukka. Oliko siellä ase? Oli. Se olitte varmaan Reikka. No, se etti jotain Simoseen. Mä oon Simo, missä se mua etti? Jossain tuolla päin. Anto mä mulla... käveltiin tosta, en mä tiedä kuinka kauan sitä, kun mä tipun tässä sekaan lähti jokin. No, se antoi mulle tän kirveen. Se on mun kirve. No, mutta se mulla ei ole sitten mitään asiaa. Sä saat tän puukon, älä molota. Mä tarvin enemmän. Me. Mä lähden tappaa niitä, mä annettiin reiskaan. Ja mun täytyy mennä raportoimaan näistä ufoista mun johtajille. Okei, okay, morjens. Morjens. Hei, hei! No niin, hei. Paikka. Mikä meidän tehtävä on? Täytyy tuhota se ufo. Se on tuolla päin jossa. Tuolla menee kakkos- ja viitoskomppania menee tuolta vähän matkan päästä, mutta me mennään täällä. Okei, lähdetään! Mennään.
UFO on 100 metriä tonne päin. Eiköhän mene. Hei! Malauta! Kattokaa! Mikä se on? Ei nari, onks sä kunnossa? Ei nari. Minne se meni, mitä se teki? Ei nari, nouse. Nouse, lähetään. Lähetään menee. Mitähän se meni? En tiedä, mutta jatketaan me matkaa sinne UFOlle. Tuuks sä, ei nari? Kuolee! Einari on yksi niistä! Me sinne hoitaa! Sun paikka! Me oltiin ennen kavereita. Ei! Saatana! Puhutaanko nyt yhdestä laukauksesta? Mikähän tuolla? Einariin oikein meni. Kuollu ainakin on. Oli aika kusipää jätkäkin muuten. Hei, mitä? Onks tää elossa vielä? Mä ammun sun! Miks sä mua ammut? Mä oon sun kaveri! Homo! Ai mit? Saatana! Kuole! Apua! Remember now the burning stone I can see now I was blind. Vai ihan ihminen? Älä tuu lähemmäs! Älä tuu lähemmäs! Älä tuu! Mä otan puukkoni takasin. On tää mun puukko vielä kunnossa. Taitaa olla. Jatketaan matkaa. Veisko! Ai taitaa ilta alkaa pimeä. Pidän tauko. Wow! Tänne jonnekin se UFO laskee. Aika kaameeta. Pääsin varmaan hengestä. Veisko!
Noin käy kun tappo. Mitä? Ufonsi. Jätkä! Ai vittu! Melkein ammut mua päähän! Vittu! Pysähdy! Pysähdy! Tuu lähemmäs! Tuu lähemmäs! Mä sanoin sun! Ai! Ai! Mitä sä oot ton ase? Sano! Vastaa! Vastaa! Mistä sä ton aseen soit? No voi vittu, joka sotilaalla on ase. Satana. Sotilaa? Mitä te täällä teette? Onko tää enemmän? Mitä oli 200? Ufo piti tuhota. Missä ne muut on? Kuollu. Kuka se on ampunut? Kysy vaan kuinka moni. Ei sillä ole mitään aputarvikkeita. No, mitä mulla on aputarvikkeita? Tapasi, mitä sä täällä oikein teet? Mä oon UFO-kontrollista. Tuli kaverin kanssa, kaveri on varmaan kuollut. En näky. Tarvitsis kyllä muuten käydä siellä UFOlla, mä en tiedä missä se on. Kyllä lähtee hakemaan apuvoimia. En tiedä. Meillä on tää muukalaisia on kyllä ihan joka paikassa. Pahemmat vuodet tyrehdit. Joo, aika pahan näköisiä haavoja. Mennään se eteenpäin, mennään sinne UFOlle. On takaisin maksun aika. Eikö se? Mä tulin just sieltä. Mä täällä on rupea olemaan kylän, kun sä pipokit piti heittää meitä. Se on yksi sinisistä pareteista. Se on kuollut. Kuollut. Mä en tiedä kuka. Voi vaan. Se oli komentaja Kallin.
Alokas Marko Pietinen. Toki sininen paikka. Tuo ja sinua siunat. Kare tuolta. Mä varmistan täällä. Anan tonne. UFO oli täällä muuta. Hei! Ano, vittu! Mitä? Ammuta! Merkkele! Mee! Mutta hei! Mä tapan ne! Hei! Hei! Apua! Tuu takas! Ai! Ai vittu! Vittu apua! Ne syö mut! Ei! Älkää mua tappu! Kuole muukalainen! Aseet mukaan ja UFOlle. Täytyy ladata aseet. Reisko! Reisko, onks se sä? Timo! Reisko, onks sä kunnossa? Joo. Hei. Hei, tässä on sun ases. Missä sä sen tiputit? En mä tiedä, mä varmaan kaaduin tuossa. Onks sä nyt oikeesti ihan kunnossa? Joo, mä aloin pää vaan kiveltä. Jaa. Mä ajattelin, mennään sinne UFOlle. Mä tiedän, missä se on. Niin mäkin, seuraa mua. Mä oon kyllä kartta sitä UFOa sijainnista ja mun mielestä se on kyllä ihan toisessa suunnassa. Odota tässä. Mä käyn tuon. Pojat, tapakaa! Ei mä aina sun kas! Mulla on taas ees! Minne se meni? Pakoon tuolla UFOlla viimeinen mahdollisuus estää niitten nousu. With the sword and an axe of